Moikka moi! Tota noin. Juu, tosiaankin. Mulla viimeksi oli ongelmia tämän paikan kanssa, mutta ei hätää. Minä löysin vanhan tallennuksen, jota aion nyt käyttää, ja se jatkuu suoraan tästä kohdasta. Mä oon siis käynyt siellä paikassa jo, missä mun olisi pitänyt käydä ennen kuin mä jäin tänne paikkaan, sitten jumiin tänne oikealle puolelle. Jos mä tästä nyt tiputan itseni, mä pääsen pelaamaan tän läpi. Tai pääsen eteenpäin, mutta mä en vielä mene sinne. Status näyttää nyt tällaiselta sitten, eli 27 on pelastettu ja 300 ja 0 on tapettu. Elikkäs alunperinhan mulla oli yksi tapettu. Ja sitten oli 3, koska mä hankin tallennuksen. Nyt mulla on taas 0, okei. Se on ihan hyväksyttävää tavallaan, koska mä en vaan yksinkertaisesti jaksanut enää. Mä en vaan jaksanut sitä viimeistä hahmoa. Niinku viimeistä hahmoa jaksanut hakea. Tai niinku ei jaksanut sitä viimeistä hahmoa pelastaa, vaikka se kuoli. Okei, ja nyt mä näytän nopeasti tämän paikan, missä olisi pitänyt käydä. Ja mistä mä sain myös tämän, mikä mulla nyt on, tämä näkymättömyys. Tänne olisi siis pitänyt tulla. Täällä olisi pitänyt vääntää tästä vivusta, jommasta kummasta vivusta, tai tästä vivusta piti. Ja jotain vastaavaa, en nyt muista tarkkaan enää, mutta tänne piti tosiaankin tulla hakemaan tämä. Sitten se olisikin ollut siinä. Ja tämähän oli tässä. Ei vaan, vitsi, kuolin. Mutta tuo paikka on näytetty nyt, kuitenkin jatketaan tästä. Ihan hyvä, että kävi näin, pääsin nopeammin tänne. Tässä ei kuitenkaan lasketa kuolemia. Nyt mä pääsen tästä eteenpäin. Laitan näkymättömyyden päälle. Noin. Anteeksi, nyt tarkoitus. En tiedä kyllä. Näkymättömyys lähti. Nyt tulee mun perään, niin ne madot. Nyt sille merkitystä en ehdi. Nyt mennään ovesta sisään ja matka jatkuu taas. Ja katsotaan mitä täällä on. Voisi pistää quicksave tähän jo. Pääsin eteenpäin. Ei jaksa lukea. Siinä on mitään. Nyt on jännän näköistä kyllä. Missä mun pitää mennä? Tuolla näyttäisi olevan joku alhaalla joku nappula. Tähän tapahtuu, jos mä otan valtaan. Mä menen vähän tutkimaan tätä paikkaa ensiksi. All right. Okei, tää toinen toinen nappula avaa ja toinen sulkee. Okei, mä en tarvi sua enää. Mä vein sen nyt tonne. Tän yhden. Mä en tiedä pitikö se viedä sinne, mutta mä vein sen sinne. Sitten mun pitää... Mä en tiedä mitä mun nyt pitää tehdä, mä menen tutkimaan tällä paikkaa. Ei mun varmaan täytyykin tätä käyttää. Mä en oo ihan varma kyllä, mutta... Luulisin. Okei. Tuolla näyttäis se vaan yksi tommonen. Mä en tiedä mitä sillä pitää tehdä, pitääkö se tappaa. Tää on nyt auki. En avaa. Okei, sitten tästä varmaan... Joo. All right. Tule se nyt lähemmäs. Se meni ihan putkeen. Mä oon nyt muuten kusessa. Joo. Noinhan siinä kävi. Okei, elikkäs kokeillaan uudestaan. Otetaan uudestaan. Hetki, yksi pikku juttu. Okei. Jatketaan tästä sitten. Mä oon täällä. Voi perhana. Mä en tiedä olisiko tää pitänyt tänne jättää, mutta jätin nyt kuitenkin. Vähän pakko. Sanotaan, että nyt mun täytyy tällä jotain tehdä joka tapauksessa. Mä luulisin, että mun pitäisi tappaa se tällä. Laitetaan tähän paussi. Anteeksi, tallennus. Avataan tämä.
paitsi... Mä tiedän mitä mä teen. Mä juoksin tästä... Good job! Tää oli ihan hyvä taktiikka kans. Otetaan tää valtaan seuraavaksi. Mä en tiedä mitä tulla pitää tehdä. Okei. Okay. Mistä sitä teki se nokkajutu? Tästä. Ei, tästä. Mene sinne karkuun vaan. Mitä hemmettiin mä tällä teen? Ehkä se tulee perässä. Se jumittaa oikein. Okei, mä menen tänne. Ei se näytänyt perässä tuleva. Okei, ei siellä mitään. Ei välttämättä tarvikaan. Jatketaan tästä tänne päin. Noin. Tässä saattaa nyt olla tapahtunut joku moka. Mä en vaan keksi mitä mä teen. Tän tavalla mäkin... Ei! Holy shit. No. Tehdät näin. Tapa mut vaan. Tappu kaverinsa. Ihme monsteri. Okei, se on tapettu. Ei helvetti. No tää on helposti ratkaistu. Mä ton ehdin ton... hyppäämään sen yli ja... lyömään tän rikki sitten. Ups. Ei vittu! Saatana meni myöskin kalapate. Niin. Sit matka jatkuu eteenpäin. All right. Täällä sitä ollaan jossain. Pääseekö tonne? Pääseeköhän tänne? Ei tänne pääse. Jatketaan matkaa siis. Tänne ylös. Aivan. Sitten on... tämmöisen paikan vuoro. Tää varmaan pitää tehdä täällä ja hypätä sisään. Niin mä vähän veikkasinkin. Ahas! Täällä ei näyttäisi olevan kuin yksi reitti. Okei. Mulla ei mitään hajua mihin edes pitää mennä. Varmaan ihan sama mikä paikka. Kaikissa pitää kuitenkin käydä. Okei. Okay. Hyvältä näytä. All right. Holy shit. Tää pitää sulkea tää portti todennäköisesti. Okei. Okay. Hyvältä näytä. Ei meni ihan putkeen, mutta... ei!
Ei, se ehti kadota. Mä nyt oletin, että se on paljon pidempi se näkymättömyys, koska se on ollut ennenkin aika pitkä. Kai se nyt menee vaan sen mukaan sitten, että... Sen mukaan sitten, että kuinka pitkä oikeasti tarvitaan. Vaan sitten. Okei, ei tulkaa se nyt tänne vähän lähemmäs. Että ois ollut kertaakaan muutettu kyllä paskua. Mä harvittaa, ettei tästä pääse hyppäämään suoraan tonne. Okei. Voitko sen mennä sit sinne siitä, että mä pääsen sulkeita portaan. Harmitti, että tullut tappaa. Ei saatana, saatana vittu painoin väärää nappula. No sanotaan nyt näin, että peliä vielä menetetty. Noi, se oli sit siinä se huone. Nyt kauhean vaikeeta. Nyt jatkuu. Moro, mitä kuuluu? Ei hyvältä näytä, hei. Mä en tiedä mitä tuolla pitää tehdä, mä otan sen valtaani varmuuden vuoksi. Ja menen tarkastelemaan, että mitä sillä pitää tehdä. Onks täällä mitään mihin tätä tarvitaan oikeesti? Tää näyttää vähän siltä, että mun pitäisi hypätä tohon. Mä täytyy suunnitella valmiiksi. Mä hyppään tähän reikään, lennän tuolta tonne. Siellä mun turvassa hetken aikaa, mun pitää avata toi. Toi aukee. Mä saan tosta jotain paskaa. Musta tuntuu, että toikin lähtee, mä pääsee mun peräänsä. Mä en itse asiassa tiedä. No, se näkee sitten. Tosta ei ainakaan voi juosta, niin... Pakko mennä alta. Nyt mun vaan pitää saada jotenkin tänne. Ei ole mitään kohtaa, miten sen saisi sinne. Mun olisi varmaan pitänyt ottaa se perhana, mun olisi varmaan pitänyt ottaa se valtaan. No, tehdään se näin. Tämä toimii aina. Teitä ei tarvita, joten... Mä en tiedä, pitääkö toi viedä tonne vai... Tiiks mä nyt virheen? Ei helvetti muuten. En mä tiedä, olisiko tän pitänyt antaa tappaa to... Tämä, noiden matoja. Mä en yhtään tiedä. No, sen näkee. Ei näihin oo välttämättä... Ei voi olla useampi ratkaisu. Useampiakin ratkaisu. Vittu, mitä paskaksi. Hyvin mennyt. Ei hyvin mennyt nyt! Onks tässä joku nappula? Ei ole. Onks täällä joku nappula? Ei ole. Tämä on oikeesti kai vittu. Mä tiesin, että tässä käy näin. Usko mä herätin sen. Tuli tänne. All right, sitten.
Mä en usko, että mä tarvin mihinkään tätä... tätä alhaalla olevaa hirviötä. Joten... mä oon kyllä siitä eroon. Mä en usko oikeesti, että mä tarvin tätä mihinkään. Ups. Se tappaa mut nyt. Mä en usko, että mä tarvin sitä, joten... hyi saatana on ällättävä. Hyi! Okei. Okay. On tuolla. Katsotaan miten nyt käy. Ei saatana! Tämähän meni... tämähän meni oikein hyvin. Ei sillä mitään, näinhän tän piti mennäkin. Alright, vedetään uudestaan. Opetetaan. Mä uskalla tallentaa sitä. Tai hetkone. Minkä takia mä en uskaltais? Ei tätä tarvita kuitenkaan mihin. Mikä nyt vittu? Mä en ymmärrä, että hyöty tästä, mutta... Nyt mä tallennan tähän, koska mä en usko, että... sitä ei saisi tallentaa. Ei voi mennä mikään pieleen tässä, ei tota voi tarvita mihinkin tässä, ei mitään jää... niinku... no... oottakaas nyt hetki. No, ei tätä tarvita mihinkään tätä. Tota. Hirviöitä tuolla ylhäällä. Se on vain työtä hämäyksen takia, luulisin. Kysymys kuuluukin, mitä mä nyt teen. Okei, tää oli tässä. No ei tämmönen. Ei loppujen lopuksi kovinkaan monimutkainen. Noin. Siinä. Oliko se viimeinen huone täältä paikasta? Oli. Ensimmäinen suoritettu. Tai yksi ainakin. En tiedä mihin noin muut sit johtaa. Alright. Että ihan ok paikalta. En tiedä mitä pitää tehdä. Vasta tonne. Onks tää tämmöstä juoksujuttua, kun pitää juosta ihan vitusta. Aika. Pääseekö tuolta mihin? Aha. Se oli siinä varmaan sitten. Ei vaan. Mua pelottaa he oikeesti. Aa, siitä pitää mennä ylös. Aa, se on tämmönen. Helppo. Helppohan tämä loppujen lopuksi. Pannaa vaan juoksuksi.
Noks vaan. Nyt ainakin pannaan juoksemaan. Done! Mä vähän pelkään, että tää aukee kans. Ei tää voi aueta. Okei, se voi aueta. Ainakin sinne ehti karkuun sanotaan näistä. Jaa, se oli noin yksinkerta. Tai nopea. Eipä sillä merkitystä, sitä nopeampi, niin sitä parempi. Pääsee pelissä eteenpäin, pääsee vaihtaa maisemia. All right. Mitä sitä varten tästä näkee, milloin tää paikka on? Kuta vielä kerran. Ei toi... Mä en tiedä, mitä on pitäisi tehdä. Vähän kinkkinen homma. Mä olin oikeastaan... En tiedä, mihin suuntaan olin menossa. Aha, tosta ei pääsekään. Pääsi sittenkin. Mä koitan ensiksi. Ensiksi mä koitan tätä paikkaa. Voi vittu. Hei hei, mä olin hyppäämässä siitä sen sisälle, että peli kuset. Okei, okay, mä mukasin. Okei, okay, I screwed! Wasn't intentional. Nyt odotetaan, että toi menee pois tästä. Alta. Helvetti. Kysymys kuuluu, kun mihin pitäisi mennä. Eikö tää nyt tohon reikään osaa hypätä? Vaikka kui... Oho. Vaikka kuinka monta kertaa tää hypää niin noihin reikiin. Eikä mä et paljon tehnyt mitään edes. Mä oon tänne reikää halunnut hypätä, saatana. Ei tää ukkeli osaa. All right. Kyllä uudistaa. Vaihdetaan taktiikkaa. Näin. Homma hoidettu. Quick save. Toivottavasti ei mennyt mitään vielä. Sillä mä en tiedä yhtään, mitä täällä pitää tehdä. Ei tää mennyt nyt ihan niin kuin piti. En mä niinku... Okei.
Jaa, mulla on joku näkymättömyys, mä huomannutkaan. Jaa, siellä oli ovi, ai. Mä en tiennyt. Jaa, mulla oli näkymättä, jos huomannut. Ehkä se tuli mun äsken. I don't know. Bye bye. Onnistuin! Helppo homma sekin on. Sitten vielä toi yksi jäljä. Ainakin täältä. En sit tiedä, pitääkö muualle mennä. Vielä. Okei, täytyy vähän tutkia tätä paikkaa. Täällä on tommonen. Tää ei nyt oikein... Yksinkertainen paikka, mutta... Helvetti, se muuten tulee tänne. Toinen saa kuolla. Toinen kuolee. Tää silleen, että toki se tuu. Tää saa mua edun. No, se oli just semmonen. Quick save. Nopea pelastus. Ei vaan tallennus. Minkä jälkeen pitää mennä tänne. Tekemään jotain. Okei. Mitä ei nyt ollutko ihan niin yksinkertainen? Oh fuck! Teurastettiin! Mitä teurastettiin? Voi voi! Ei sinne! Sinä fuskasit! Sinä menit niinku edeltä jo. Dun dun dun. Fuck! Antanen ihme ajasta. Tästä ihme ajoittamista. Voisitko nyt, please, lähteä? No.
toikin käy. Paitsi että... Toihan tuli vaikka kuin nopeasti tuolta, miten helvetissä? Käännös on siitä. Good job! Tehty. Eikö vielä loppu? Tämähän menee vallan jännäksi. Tai täällä. Täällä on. Umpikuja. Käydään täällä ylhäällä ensimmäittenä. Okei. Okay. Ihan jännä juttu sinänsä. En kuollut tosta. Joo. Ei menny ihan putkeen tämä. Moi moi! En kyllä haluais tippua tosta. Dude. That's unfair! Fuck. Right. Yo. Okei, tää on tämmönen. No, olisihan tää paremminkin, huonomminkin voi nyt mennä. Jos sä nyt poistut vaan siihen... Sä nyt tänne takas tuu varmaan. Väärä nappula taas. Mä en tykkää tästä. Pois! Juokse! Oikein. Juuri noinhan se piti mennä. Tää ei oo ihan helppo sitten. Varmaan vähän erilainen. Numero 11 on toi... pimeä juttu tuo. Kääk.
on sinun ongelma, että siellä tohon. Ja mulla ei tasatarkkaan yksi vaihtoehto. Okei, okay, okay, mulla oli kaksi vaihtoehtoa, myönnittekö? No, peli jättä se yksi. Se meni putkeen taas. Please! Tää on noin ilkeä. Hätäinen saa olla. Tappaa ennen kuin ehdin. Tappaa heti! Näinhän se piti mennä. Juuri näin. Jippii! Au. Oh, I hurt my hip. It's opened! Nyt jatkamme siis eteenpäin. Nyt kun on tehty. Hyppään tänne. Menen tänne. Tänne siis varmaankin piti mennä. All right. Joo. Katsotaan sitten. Täällä on matoja. Tuossa on yksi tunnelaatikko, täällä on toinen, mutta... What about this? Tuo voi ottaa valtaansa, tässä on joku juttu. Tää on aika häiritsevä juttu. No mä odotan, ei pääse pois tuolta. Vielä. Tää. Kenä testi? Ai saa tän. Fuck! Fuck! Okei. Okay. Yritetään uudestaan sitten. Täällä on vähän nopeampi. Se toivoo vähän tästä tipusta. Tää hirviö menee. Olis niin cool! Eikä se nyt vittu on merkitystä, kummalta puolella sä väännät sitä tappia. Onks sä invaliidi? Eikö sä osaa? Tää on oikeesti ongelma. Ei tää osaa vääntää tosta tikusta. Oho, väärä näppula. Vittu. No, anyways. Olen aina toimia täällä muutama tapa itteni. Ja kaikki muut. Jaa, no. Olis ehkä sittenkin... Well. Ei se ollutkaan niin helppo toi. Mä luulen, että sitä pääsee vaan tolleen. Ei sit. Ei sit. Tuosta kato vielä pääsi. Tuosta vielä pääsi noin, mutta... Mutta kun...
Okei. Se meni oikeastaan niin kuin mä suunnittelinkin. Ei kiitos, mä en halua pustaa tätä. Holy shit! Toivottavasti mä mukaan nyt. I don't wanna miss! No. Voisi silti yrittää mukaan. Ja ei nyt. Täällähän sitä ollaan. Ovesta oveen. Eli joo. I'm dead. Oh. Mitähän se tuntuu, jos tommonen juoksis oikeesti selkä? Well. Tää ei vaikuta kauheen. Teiköhän helvetissä tän mettää sitten. Otetaan toi valtaa ja katsotaan pääseks sille mihinkään. Toihan ei osaa hajottaa tätä. Hey. Fuck you, retard. No ihan sama kuin kuolin, mä tajusin mitä pitää. Tajusin mitä piti tehdä. Se... Jaa, tää kuuluu osana siihen huoneeseen. Eli toisin sanoen... Mä tulin täältä. Vielä yksi huone jäljellä, kai. Tämä vaikuttaa aika mielenkiintoiselta huoneelta sinänsä. Jaa. Sinne kävi noin. Oh well. Vaikuttaa aika isolta huoneelta tänne, että helvetin monimutkaiseltakin. Kyllä on tosi monimutkaista. Ja siitä pääsee kans. Oli sitten heti sanoneet! Fuck. Ei se meni putkeen ihan. No joo. Se huonomminkin voidu mennä. Kun ei oikein tajunnut mitä tästä piti tehdä. Heti alussa.
fuck this. Ai jaa, sori. Mä en tiedä, että tästä tullaan tekee. Hups! No se totta puhutaan, niin mä en nähnyt sitä rinkulaa. For real. Valtakin pääsis, mutta ehkä tää on vähän turvallisempi tapa. Tehdään näin. Menee sinne. Rikotaan, me saa mut kiinni. Ja mä oon tyhmä, kun mä en lähtenyt aikaisemmin liikkeelle. Eli tosiaankin. Yritetään nyt uudestaan. Jos vaikka onnistuisin tällä kertaa. Ei se on niin vaikea. Ei se ole niin vaikea! Mä helvetin helppo. Helppoa, kun sen osaa. Ei saatana, onko pakko? Ei, toi yksi mato jäi tonne. Se on ihan putke. No ei sillä merkitystä. Se on sitä kautta kanssa. Se on helppoa, kun sen osaa. Vittu! Vois vähän keskittyä enemmän. Joo. Alright. Uusi yritys. Mä oon vielä ensimmäisessä kohdassa. No niin. Okei. Mä luovutan. No enkä luovuta. Mä tiedän, mulla on suunnitelma. Mä tiedän miten mä aion tehdä tämän, mutta se vaan onnistuu. Koska mä hätiköin liikaa. Mä tiedän siis mitä mä oon tekemässä, mutta saattaa olla tässä muitakin keinoja, mutta mä käytän tätä keinoa, ei tässä mitään vikaa. Ihan hyvä tapa. Mä käytän tätä, kun mä oon tätä käyttämässä joka tapauksessa. Okei, eli aika simppeli loppujen lopuksi tää tapa. Noin. Fuck! What the fuck? Meni lähellä! Ei jumalauta. Ei voi olla näin vaikee. Vaihdoin taktiikkaa, niin heti onnistu. Kattanut paljon damagea. Oh well. Tää tulee taas varmaan tähän matoja. Sataan tuhatta matoa perässä. Jep jep. Vähän nyt pelottaa. Mennään.
Very interesting. This is too. I died. Okei. Okay. Uusi yritys. Helppoa kun sen osaa. Se johtikin tonne. Ei se nyt ihan mennyt. No joo, mä oon tyhjä tietysti vähän. Miksi? Niin on yläkauttakin pääsee tietysti. Paska! En mä aikaisemmin niin kauan oo tehnyt, kun sitä... No joo, en mä puhu siitä, koska se bugas se juttu, niin... Ei sitä voi laskea oikein. Okei. Tehdään sitten näin. No okei, tossa pitää vähän miettiä noitten matojen sijaintia ensin. Mieluiten pois siitä laatikon vierestä. Alright. Juurikin näin. No, menin ohi. Vastituttaako? Oli siinä. Eteenpäin. Näyttää nyt sitä sisään sitten. Joo. Okei. Nyt päästiin tänne asti. Mä uskon, että tämä video oli tässä nyt. Ja kiitos kun katsoitte. Se on moi moi.